Mjölnir Hunting teki tuossa hetki sitten peurokebappia Mättömestari ohjeella, niin pitihän se sama kokeilla hirvenlihasta. Tässä koko paketti suht tiivissä muodossa. Taikinan valmistus aloitetaan mittaamalla mausteet. 2 kilon pökäleeseen niitä tulee seuraavanlaisesti. 4 ruokalusikallista aromat maustesuolaa, 3 ruokalusikallista perunajauhoja, 1 ruokalusikallinen sipulijauhetta, 1 ruokalusikallinen paprikajauhetta, 4 teelusikallista mustapippuria, 2 teelusikallista valkosipulijauhetta, 2 teelusikallista oreganoa ja 1 teelusikallinen juustokuminaa eli jeeraa. Sitten otetaan pari kiloa hirven paistijauhelihaa. Myös taktinen kulhonvaihto piti suorittaa, kun taikina ei mahtunut kunnolla alkuperäiseen. Sitten aloitetaan massan vaivaus. Mielellään yleiskoneella, jossa on taikinakoukut, mutta laiterikon takia mä jouduin tekemään tämän vatkaimella ja taikinakoukulla. Onnistui ihan hyvin, mutta hauiksessa kyllä tuntui puolen tunnin jälkeen. Sitten mausteet sekaan ja jatketaan vaivausta tosiaan vähintään puoli tuntia. Sitten kun massa on selvästi sitkasta ja hyvin muotoiltavissa, suoritetaan pikasiivous ja aletaan muotoilemaan massasta uuninlevyistä pökälettä. Huomasin, että muotoilu on melko helppoa, kun käyttää apuna foliota. Pökäleestä pitää saada mahdollisimman tiivis ja kaikki ilmakuplat pois, joten kannattaa veivata ja puristella sitä ihan huolella. Mulla tuli veivauksen aikana folio vähän repeämään, niin vaihoin sen sitten uuteen, jottei nesteitä valu liikaa ulos. Tökkäsin kylkeen miitterin, jotta saan tarkan sisälämpötilan ja paistoajan. Myös apukokki hyväksyy miitterin, vaikka sinne upposi parhaiten raakana. Sitten vaan uunin alatasolle syvää peltiä sinne noin sentin kerros vettä pohjalle, jotta mahdolliset nesteet ei palaa sitten kiissien peltiin. Pökäle perään ja uunin kannattaa olla 100-asteinen ilman kiertoilmaa. Huomasin tässä miitteriä käyttäessä, että oma uuni pitää olla ilman kiertoilmaa hieman kuumemmalla kuin normaalisti, jotta siellä on se 100 astetta. Sitten kun pökäleen sisälämpötila saavuttaa 80 astetta, laita uuni pois päältä ja anna jälkilämmössä olla vielä semmoista 30 minuuttia. Sen jälkeen tuubi voidaan kuoria foliosta ja kuivataan pinta hyvin talouspaperilla. Tämän jälkeen koko komeus laittaa sitten jääkaappiin vähintään 18 tunniksi vetäytymään. Vetäytymisen jälkeen on aika tehdä ohutta siivua sitten. Suosittelen tekemään kylkeen myös Mättömestarin kepukastikkeen, jonka ainekset löytyvät tästä. Kuulota sipulleta hieman aluksi ja sit vaan kaikki kattilaan ja keitellään hiljalleen hetken aikaa. Kastikkeen valmistuessa paista kepusivut pannulla voissa tai öljyssä. Pannu saa olla ihan kunnolla kuuma. Lisukkeeksi meillä tuli riisiä ja salaattia ja ruoka oli kyllä aivan mahdottoman hyvää ja lihaa jäi vielä useaan ruokailuun koko perheelle. Mä laitoin vakuumipusseihin jokaiseen semmosen 400 grammaa kebappia niin, että siitä riittää hyvin aina yhdelle aterialle. Vakuumipussit säilyy pakkassa todella kauan ja jos niitä malttaa siellä säilöö. Ylijäänyt kastike meni silikonisen muffisivuokaan ja pakkaseen. 1 palikka riittää sopivasti 2 aikuiselle. Täältä kyllä ehdottoman iso suositus Mättömestarin ohjeella tehdylle hirvikebabille.